Jos olet viime päivinä eksynyt venäläiselle netille, mikäli se nyt ylipäänsä toimii, olet varmaan huomannut jotain outoa, tai oikeastaan jotain pelottavaa. Kreml on virallisesti menettänyt kärsivällisyytensä digitaalisen maailman suhteen. Puhumme täysimittaisesta hyökkäyksestä sovelluksia, alustoja, palveluja ja kaikkia globaaliin internetiin liittyviä jälkiä vastaan Venäjän rajojen sisällä. Ne ajat ovat ohi, jolloin hitaasti hivuttava sensuuri blokkasi verkkosivuja muka teknisenä ongelmana. Nyt Putin ja hänen sekopäinen paranoikkoporukkansa haluavat sulkea kaiken, ja heti. Kysymys kuuluu, miksi kiire? Mikä vuonna 2025 sai Kremlin virkamiehet painamaan paniikkinappia? Vastaus ei ole vain YouTuben, WhatsAppin tai muiden metan alustojen huono vaikutus. Ei, kyse on paljon isommasta. Kyse on sodasta, ei vain nykyisestä, vaan seuraavasta. Eikä Venäjän rajojen ulkopuolella, vaan sen sisällä. Teoria 1. Uusi osittainen liikekannallepano. Tämä on ilmeisin ja pelottavin. Muistatko syyskuun 2022 kansallisen trauman, jolloin ihmiset pakenivat asevelvollisuutta niin epätoivoisesti, että sulloutuivat autojen takakontteihin ja ylittivät jäätyneitä jokia jalkaisin? Kreml vaihtoi taktiikkaa. Ei enää pakkovärväyksiä, vaan valtava rahalla ostettu teurastuskampanja. Se toimi hetken. Riittävän moni velkaantunut ja toivoton mies suostui pitämään lihamyllyn käynnissä, mutta nyt mylly on jälleen nälkäinen. Mutta miten vältetään uusi 2022 paniikki? Yksinkertaista. Katkaistaan yhteydet. Tukahdutetaan sanansaattajat ennen kuin he ehtivät huutaa. Teoria 2. Uusi sota. Entä jos kyse ei ole vain Ukrainasta? Jos Putinin unelmat ovat entistä suuremmat tai typerämmät? Baltian maat, Viro, Latvia, Liettua, 3 pientä valtiota, joilla on yksi valtava strateginen heikkous. Suwałkin käytävä, kapea maakaistale Puolan ja Liettuan välillä, joka yhdistää Baltian muun Naton verkkoon. Merkit näkyvät jo, uusia kasarmeja Venäjän-Suomen rajalla, sotaharjoituksia Valko-Venäjällä lähellä Naton aluetta. Propagandakanavat jauhavat anti-NATO-retoriikkaa, kuin vuosi olisi 33. Teoria 3. Talousromahdus. Jos luulit kaiken liittyvän vain sotaan ja sensuuriin, unohdit palapelin 3. palan. Venäjän talous on romahtamassa kuin jengatorni myrskyssä. Korot ovat niin korkealla, että koronkiskurit näyttävät antelialta. Asuntolainojen korot ovat 6–35% välillä. Yritykset tukehtuvat, kuluttajat hukkuvat, sotakone syö rahaa kuin humalainen setä avoimen baarin ääressä. Mitä tekee hallitus, kun se on vararikossa mutta vallanhimoinen? Se ryöstää. Leikkaa eläkkeet, nostaa verot, tyhjentää säästötilit. Telegram korvataan valtion valvomalla kämäisellä Max-sovelluksella, joka on käytännössä valvottu kopio. Teoria 4. Putinin oikku. Entä jos kyse ei ole strategiasta ollenkaan? Mitä jos Putin vain napsahtaa? Mitä jos eräänä aamuna Vladimir kaataa teekupin näppäimistölle, kiroaa ja päättää, että nyt riittää länsimainen internet? Mutta ongelma on tämä. Kun tämä koneisto on kerran käynnistetty, sitä ei pysäytetä. Internetiä ei voi vain unbannata sen jälkeen, kun se on revitty auki kuin kala. Ja oli syynä sitten paranoia, köyhyys tai harhaiset unelmat, lopputulos on sama. Seinät sulkeutuvat, ja nopeasti. Koska mitä tahansa se on, et kuule siitä enää YouTubessa, WhatsAppissa tai Telegramissa. Vain liian myöhään, liian hiljaa propagandan seinän läpi. Tie, jota Putinin hallinto kulkee, johtaa aina samaan paikkaan, tyhjyyteen. Jos et ole vielä tehnyt niin, tilaa kanava lisää videoita varten. Linkit tukemiseen löytyvät alta. Kiitos kun katsoit. Näkemiin.